Tervetuloa Inderes TV:n pariin. Excel julkisti tänään kuunnelijaraporttinsa ja mulla on täällä haastattelussa yhtiön väliaikainen toimitusjohtaja Jouni Heinonen. No jos lähdetään ihan alkuun tällaisella perinteisellä kysymyksellä, niin miten toi Q4 meni teille? Kyllä Q4 meni ihan meidän omien odotusten mukaisesti, että me annettiin jo guidanssia Q3 alussa tämän koko vuoden tuloksesta ja mehän tullaan ihan hyvin siihen, mitä me on ennustettu. Meillähän perinteisesti Q4 ja Q1 on vähän hiljaisempia ja tämä nyt tuli toteen nyt tälläkin kertaa, eli nelonen on niin kuin heikompi kuin Q2 ja Q3 meillä on vähän samanlainen profiili tulossa myös tällä 2023 vuodelle. Justiin sen näin. Nostitte tuossa raportilla esiin, että etenkin tuulivoiman osalta oli aistettavissa väliaikaisesti vähän heikentynyt kysyntää, mikä vaikutti myös noihin saatuihin tilauksiin. Totta kysyntätilannetta heijastelen ohjeistitte, että liikevaihto pysyisi noin kuluvana vuonna noin vuoden 2022 tasoilla. Mutta jos katsotaan vähän isommassa kuvassa, niin millainen tuo kysyntätilanne on eri asiakastoimialalla tällä hetkellä? Tuo tuulivoima, aloitetaan siitä, että tuulivoima on niinku erityisen tärkeä meille ja itse asiassa me katsotaan jo vuotta 2024 ja 2025 tuulivoiman suhteen. Eli me on otettu hyvin tämmöinen strateginen lähtökohta ja meille tämä vuosi 2023 tuulivoiman suhteen tulee olemaan tämmöinen välivuosi. Eli me tullaan luultavasti tekemään vähän isommat luvut tuulivoimassa kuin viime vuonna, mutta varsinainen kasvu alkaa sitten 2024-2025. Ja se on ihan tunnettu asia, eli jos katsoo noita tuulivoima-asiakkaiden ennusteita, niin on hyvin samansuuntaiset, eli voimakas kasvu niin kuin jatkuu vuoden 20, tai itse asiassa 23 lopusta ja siitä sitten useamman vuoden eteenpäin. Koskien niin kuin muita liiketoiminta-aloja, missä me ollaan mukana, niin transportation, niin sehän näyttää aika hyvältä, erityisesti Kiinassa. Oletetaan sieltä tulevan kasvua. Ja sitten koskien näitä muita liiketoiminta-alueita, niin selkeästi on näkyvissä, että asiakkaat kasasvat tuon COVIDin aikana varastoja, joita nyt sitten purkautunut ja purkautumassa. Eli me oletetaan, että tämän vuoden loppupuolella niin alkaa sitten niin kuin asia virkistyä. Tai itse asiassa niin kuin tuossa tämän vuoden puolivälin kohdalla. Tuosta kysynnän epävarmuudesta huolimatta olette tälle vuodelle kasvavaa oikaistua liikevoittoa, niin voitteko vähän avata niitä ajureita, millä tuo kannattavuus nousee, vaikka toisaalta liikevaihtotaso pysyy ennallaan? No, tähän liittyy nyt varmasti tämä Rancorn asia myös, eli kyllä me on alettu panna aika paljon painoa sille, että kannattavuutta pitää tulla. Ja me halutaan saavuttaa meidän strategiset tavoitteet. Eli meidän strategisissa tavoitteissa on 10% EBIT-taso, jota yritys aika harvoin on pystynyt saavuttamaan. Ja nyt ihan oikeasti pannaan paukkuja, että se tullaan saavuttamaan lähivuosina. Ja samoin sitten myös, niin mä mainitsin noista asiakkaiden varastoista, Niin kyllähän meilläkin niitä varastoja syntyi tuon COVIDin aikana ja nyt niitä pyritään purkamaan. Eli mä oletan, että tuo gearing tulee putoamaan tämän vuoden aikana ihan merkittävästi. Sehän olisi tosiaan luonnollisesti positiivista teidän kannalta. Ehkä jos vielä mennään vähän noihin eri asiakastoimialoihin ja etenkin nimenomaan tuohon tuulivoimaan, mistä vähän puhuttiinkin, niin tosiaan tiedot tuossa viime vuoden lopussa monivuotisesta sopimuksesta asiakkaan kanssa täällä tuulivoima-asiakastoimialalla, mutta tähän liittyen kirjasitte myös kertakuluja vuoden 2021 toteutumattomiin toimituksiin liittyen, niin haluatteko vähän avata tätä kuviota sekä sopimuksen taustoja ja toisaalta mitä mahdollisuuksia tämä voi teille tuoda tulevaisuudessa? No sehän on meille niin kuin ticket to ride, niin kuin sanotaan, että meillä tosiaan niin vuonna 2021 oli aika iso ongelma erityisesti Yhdysvalloissa näiden tuulivoimatoimitusten kanssa. Aika pitkälle johtuen COVIDista, mutta tietysti ehkä sitten myös niin kuin omista toimista johtuen. Ja sinne sitten jäi tällainen niin kuin
tilanne, että me ei oltu pysty täyttämään sopimusta ja meillä ei ollut sitten riittävän hyvää niin kuin suojaa siinä sopimuksessa. Ja meillä oli sitten vaihtoehto, että lähdetäänkö ihan kuin riitelemään meidän suurimman asiakkaan kanssa vai sovitaanko. Ja yleensä teollisuus pyritään sopimaan ja pyritään sopimaan sillä tavalla, että luodaan jotain uutta ja hyvää ja tässä tapauksessa kävi juuri näin. Eli meillä on niin kuin uusia tuotteita tullut jo nyt niin kuin koeajoihin heiltä ja me nähdään, että se luo niin kuin uuden alun tälle yhteistyöhankkeelle heidän kanssaan. Mutta mä en valitettavasti voi nimeä, että se on sovittu, että nimiä ei voida julkistaa, mutta siis ihan siis todella merkittävä tuulivoiman toimittaja maailmassa. No niin, tämän ymmärrän kyllä. Ehkä sitten tosiaan tuohon kannattavuuspuoleen, jos mennään, niin tiedätte tammikuussa suunnittelevanne Iso-Britannian tuotannon supistamista, niin voitteko vähän avata, että mitä taustatekijöitä tämän päätöksen taustalla on? No joo, siis mehän on pyritty rakentamaan globaalia toimintaverkostoa ja on onnistunut siinä ihan erinomaisen hyvin. Meidän kokoiselle ja tällä toimialalla yrityksellä me onnistuisin hyvin, mutta samalla me on rakennettu Eurooppaa ylikapasiteetti. Ja nyt sitten niin meillä oli sitten keskustelu siitä, että missä näitä toimintoja aletaan niin kuin, järkeistämään, niin Runcorn on EU:n ulkopuolella. Meillä ei ole siellä suuria asiakkaita sillä Englannin markkina-alueella. Meillä ei ole suuria toimittajia. Meillä on iso raja. Ja sen lisäksi niin Runcornin olisi pitänyt tehdä aika suuria investointeja, että se konekanta alkoi olla vanhaa ja rakennus on vanha ja näin päin pois. Niin kyllä se valinta oli aika nopea sitten, kun havaittiin se, että ylikapasiteettitilanne on ja jotain täytyy tehdä. Ja mä nyt korostan sitä, että kyllä me ihan oikeasti nyt pyritään siihen, että me saavutetaan meidän strategiset tavoitteet, jotka on siis kasvu, kannattavuus ja gearingin laskeminen. Että tehdään voimakkaasti työtä, että nämä tavoitteet saavutetaan. Tämä kuulostaa varsin hyvältä, mutta ehkä jos tuohon vielä menee, niin onko tässä varsin tiedossa muitakin strategisia liikkeitä, esimerkiksi tuon Euroopan tehdasverkoston kaventamiseksi ja tuotannon keskittämiseksi suurempiin tuotantolaitoksiin, kun ainakin käsittääkseni Itävallassa teillä on vielä rakennusoikeutta jäljellä? Joo, meillähän vaihtuu toimitusjohtaja tässä reilun kuukauden kuluttua, niin kuin hyvin tiedätte, ja tietysti hallituksen puheenjohtajakin on vaihtumassa. Ja me käytetään tätä tilaisuutta nyt sitten strategiseen työhön ja me katsotaan nämä kaikki meidän vaihtoehdot. Yhtään lisäsulkemista ei ole pöydällä, mutta strategiaa mietitään voimakkaasti ja me tullaan kommunikoimaan sitä vuoden aikana sitten, että mitä muutoksia sitten tulee tulemaan. Ja mä korostan, että entinen hallitustoimitusjohtaja on tehnyt erittäin hyvää työtä, mutta tietysti nämä muutokset sallii tämmöisen uuden arvioinnin sitten, ja tämä on ihan normaalia liiketoimintaa. Kyllä. Jäädään tosiaan sitten seuraamaan näitä mahdollisia strategisia linjauksia, mitä on sitten odotettavissa kuluvan vuoden aikana. Ehkä loppuun vielä, niin mitkä on sellaisia tiettyjä kehitysalueita, johon tuotte erityisesti keskittyen kuluvan vuoden aikana. Nostit esiin tuon kannattavuuden parantamisen, mutta onko jotain muita? No siis kyllä tämä tuulivoima-asia on se, joka meillä on pöydällä. Tuulivoima on komposiittialueella niin iso, että jokaisen itseään arvostavan komposiittiyrityksen maailmassa täytyy päättää, ovatko siinä sisällä tai ei. Ja sitten jos ollaan sisällä, pitää olla isosti sisällä. Et siellä ei niinku voi niinku olla sillä tavalla, niinku, että kokeilemassa tai harjoittelemassa. Ja tätä keskustelua tietenkin käydään sitten Excelin sisällä. Jäädään tätä sitten myös seuraajille. Ja kiitän haastattelusta tässä kohtaa ja tsemppiä kuluvaan vuoteen. Kiitoksia.